Ja nyt on jälleen laitalinkki. Ström ei saa palloa mukaansa, apuihin tulee Adai. Hyvä katko siinä tilanteessa maalintekijä Popalta. Adai voittaa tämän kamppailun. Alanko suojaa hyvin palloa päästä. Jokelainen. Jokelainen on ihan viimeisiä tilanteita. Loistava katko siinä Adailta. Hienosti liukuu tähän. Sitten tulee Jacquelle. Jacquelle laidalta lähtee haastamaan. Häntä vastaan puolustaa upeasti siinä, ja Samuli Leppälä. Adai. Nyt on jälleen laitalinkki. Tällä hetkellä tylkäsi vaan palloa itselleen, kuluttaa aikaa pois kellosta. Adai. Vaarallinen syöttö lähtee Laatikaiselta, mutta hyvin lukee tuon. Maalamäki Kamatsu pelaa eteenpäin. Nyt lähtee Adai nostamaan. Morrissey, hyvä ulkosyrjä Strandvallille. Strandvall rangaistus tulee tukea. Remesahoja jälleen tulee vetää. Morrissey, joko nyt osuu? Ei, kyllä jää vaisuksi tämä yritys. Adai. Nyt on jälleen laitalinkki. Adai. Adai. Ja alanko käyttää auttaa ja sinetöi tämän ottelun. Nyt vähän
perään on ja lautamajan.